kiva, kun meillä on yhteinen peitto. Tosi kiva. Mut joo, muuten ihan kiva. Toi ihan... Okei. Hei, kippi. Ei oo. Siis meidän piti mennä tänään shoppailemaan, mutta me ei jaksettukaan, niin me ollaan menossa itse asiassa tonne ylös. Me saatiin nää liput ilmaiseksi, koska me ollaan alle 25. Ihan jees! Joo. Me tultiin tämmöiseen outlettiin. Niin katsotaan nyt, että löydetäänkö me täältä mitään, kun tää matka kesti ihan sikkaa kauan. Me ollaan juotu nyt Ollaanko me juotu joka ilta Aperoleja? Joo, tai viiniä. Okei, nyt katsotaan, onko tämä nyt meidän elämäntiramisu. Laitetaanko te espresso? Mut maistetaanko se eka ilman ja sit laitetaan homma? Laita se. Milloin? Joku Noah yritti iskeä meitä molempia. Siis se Noah oli alaikäinen, se kyllä sanoi, että se on 19, mutta sen jälkeen joku Leonardo DiCaprio from Wish yritti kysyä meille, että missä voi pitää hauskaa. Niin missä hän voi pitää hauskaa? Do you guys know where to? Siis me tultiin tosi extempore tänne Hephaistoksen temppelin alueelle. Sitä on ihan sika cool. Aika iso olvi. Niin, mutta tossa on munakoisoa. Mä en tykkää munakoisoa. Siis me tultiin tänne taksilla. Me päätettiin, että mehän ei julkisia tällä matkalla käytetään. Me pitää hakea. Niin, me pitää hakea, mut siis joo, ei nää boltit maksa paljon täällä. Mä kävin ostaa meille illaskarkkiin ja sitten huomiseksi vettä. Siis tää on mun lempipaikka. Tuolla näkyy meidän hotelli. Siis meitä alkoi väsyttää ihan sikana. Sitten me ollaan vaan oltu hetki täällä hotellissa, kohta me lähdetään viettää milloin synttäreitä. Ihan sairaan söpö kisu. Oikeesti se hyökkää mun kimppuun. Siis toi hiton kollikissa, lihava kollikissa, maailman söpöin kissa, mut toi hyökkäs mun kimppuun, koska... Se haluaa lisää lihaa. Niin, koska mä annoin sille yhden palan lihaa, mut se ei riittänyt sille ja mä en pysty olla, kun se kohta hyökkää. Nyt tää on meidän toinen taksireissu tänään. Me ollaan siis menossa
klubille. Mutta sellaiselle keikalle. Kreikkalainen. Mikä se nimi oli? Nikos. Siis kello on joku 3 ja siis me ei niinku todellakaan osattu odottaa mitä tuolla on. OBS. Ootteko se hengissä? Joo, pitää vissiin pistää se. Siis me oltiin aluksi silleen, että mihin helvettiin me ollaan tultu. Koska siellä ei siis saanut happea ollenkaan. Koska siellä tupakoitiin niinku sisällä ihan sikana. Ja sit toinen juttu oli se, että siinä oli niinku lämpärit joku 3 tuntia. Kunnes se itse keikka alkoi. Me oltiin vähän silleen. Plus me oltiin niin väsyneitä tästä matkasta, että meillä ei ollut oikein niinku fiilistä ehkä tommoseen tänään. Mut siis toi keikka oli ihan sika ihana. Siis ihan sika hieno. Mut siis niin että ei se niinku haitannut yhtään. Ja mä en oo siis yhtään niinku juonut, tai mä oon niinku 2 drinkkiä 6 tunnin sisään. Et ehkä sekin, että oli sit tollasessa kunnon bilepaikassa selvinpäin, niin oli vähän sillä ei ehkä niin kiva, mut hieno kokemus. Mut siis mulla on tyyli täällä Ateenassa niinku turvallisempi olo kuin Helsingissä. Siis kello on jotain niinku 1 kohta. Me ollaan vieläkin täällä. Me aletaan vasta nyt laittautua. Sitten eilinen oli niin next level. Musta tuntuu, että mä sain tupakkamyrkytyksen oikeesti. Kun mä heräsin, mulla oli ihan tukossa nenä. Keittänyt vähän liikaa. No ehkä. Siis musta ihan sikahienot kengät. Naisia pokalle tyttöjä. Kuvasin tätä videoa. Siis mä en halua lähteä täältä. Me tultiin nyt ruokalevolle, kello on siis 7. Meidän piti tulla tänne 5, joten I don't know. Mutta juu. Siis mehän siis päätettiin, että me valvotaan tää koko yö. Siellä on pakkaukset meneillään.